No niin, terve vaan. Mä oon Joni Lähteinen ja tää on tämän mun digityökalukurssin tää lopputyö, miksi tätä nyt voikaan sanoa, missä mä nyt esittelen näitä eri työkaluja, mitä mä oon tässä kurssin aikana käyttänyt ja nämä kolme, mitkä mä oon tähän tosiaan valinnut, niin ne on PowerPointti, Google Scholar ja Google. Eli tosiaan Google Scholar on siis, anteeksi nyt aloitin väärästä kohdasta. PowerPointti on siis esitysten laatimiseen käytetty työkalu, jolla voidaan rakentaa diaesityksiä opetukseen, työelämään, vaikka projektiviestintään. Ja sen ydintoimintoja on diojen luonti, tekstin, kuvien ja videoiden lisääminen ja sitten nämä valmiit muotoiluteemat on myös tosi hyödyllisiä, mitä voi käyttää omissa töissään sitten. PowerPointissa on näitä animaatioita ja erilaisia siirtymäominaisuuksia ja niiden avulla voi sitten korostaa esityksen rakennetta tai selkeyttää vaikka sen etenemistä. Uudemmissa versioissa on semmoinen designer-työkalu ja sitten esityksiä pystyy myös suoraan siitä PowerPointista tallentaa videoiksi. Työkalu on mun mielestä hyödyllinen semmoisissa tilanteissa, jossa tarvitaan rakenteistettua ja visuaalisesti ymmärrettävää tapaa välittää tietoa. Mä oon tehnyt tosiaan tämmöisen golfiin liittyvän diaesityksen, missä on sitten käytetty vähän kaikki näitä erilaisia siirtymiä ja visuaalisia tehosteita tämän esityksen mielenkiinnon lisäämiseksi. Tein tästä golfista nyt vaan sen takia, että se on mulle semmoinen mielenkiintoinen aihe, eikä tarvinnut sen enempää miettiä, että mitä tuohon sitten laittaa. Ei tarvitse tehdä niinku taustatutkimusta varten. Niin käydään tätä vähän läpi, eli tosiaan otetaan tästä esitystila päälle. No niin, eli mä oon ihan aluksi ottanut tähän tämmöisen verkostoon tämmöisen golfpallon kuvan, joka sitten tästä klikatessa pyörähti tolleen noin, ja se toimii ton O-kirjaimen tilalla tuossa golf-sanassa, ja se on semmoinen kiva pikku visuaalinen elementti siinä, ja sitten on tämmöinen dia, missä kerrotaan yleisesti näistä golfin säännöistä. Siinä siis mä oon ottanut PowerPointin valmiista tuosta pankista tuommoisen golfarin ikonin ja tehnyt siitä nuo luettelomerkit, joka taas tekee tästä visuaalisesti vähän miellyttävämmästi. Tuossa on tuonne vanha herrasmies golfautossa, joka nauttii selkeästi päivästään. Seuraavaksi on tämmöinen dia, missä on käsitelty yleisesti näitä golfin varusteita. Tässä on eri mailatyyppejä ja sitten tuossa on tekstikentillä selostettu nämä samat asiat auki, mutta taas tähän visuaaliseen puoleen panostettu tässä enemmän. Sitten seuraavaksi tulee tämmöinen dia, missä on luotu tämmöisillä eri siirtymillä tai vaiheittain ilmestyvillä teksteillä kuvaus näistä kentän osista. Eli tässä on myös otettu valmista kuvapankista nuo luettelomerkit tuohon noin, niin sopii tähän teemaan hyvin. Eli tuossa on kuvaus tuosta, että kenttä rakentuu tiipaikasta, väylästä, raffista ja greenistä, ja sitten täältä kun alkaa klikkailemaan näitä vaiheita läpi, niin täältä tulee sitten selostus aina, että mikä on mikäkin osa kenttää. No eli sitten tässä on eri lyönneistä tämmöinen kertova dia ja tuohon laitettu tommoinen video just lisäämään sitä visuaalista miellyttävyyttä ja vähän havainnollistamaan. Ehkä semmoiselle ihmiselle, joka ei vaikka jostain syystä ikinä golflyöntiä nähnytkään. Tässä on näitä eri lyönnin tyyppejä. Nämä tulee myös tällaisella vaiheittaisella ilmestymisellä tuohon noin. Ja siinä on myös tuo sama golfari tuossa luettelomerkkinä. Sitten tässä on yksi tämmöinen siirtymä havainnollistettu ja sitten tuossa on kuva tämmöistä golfin tuloskortista ja nämä nyt siis ei nyt tähän aiheeseen liittyen, tuossa on vaan tämmöistä tekstiä golfiin liittyen ja sitten taas kuva tähän lopetukseen. Ja kiva ilme tuosta koko esityksestä katsojalle sitten. Yes. Siinä oli PowerPointti. Sitten seuraavaksi vaikka Google Scholar, eli siis se on tosiaan hakukone tuollaisille tieteellisille artikkeleille, konferenssipapereille ja opinnäyttöille ja kirjoille. Sen ydinidea on tarjota yhden haun kautta pääsy laajaan akateemiseen aineistoon ja yksin keskeisestä toiminnallisuuksista on hakutulosten lajittelu relevanssin tai viittausmäärien perusteella, mikä sitten auttaa taas tunnistamaan nuo keskeiset lähteet tosi nopeasti. Toi
Tarkennettu haku mahdollistaa hakujen rajauksia esimerkiksi kirjoittajan, julkaisuvuoden, julkaisun nimen tai vaikka tarkan fraasin perusteella. Ja sen lisäksi toi Scholar pystyy näyttämään teosten viittausmäärät ja tarjoaa siten valmiita viitetietoja eri viittaustyyleillä myös. Palvelu on erityisen hyödyllinen mun mielestä tutkimuskysymysten rajaamisessa ja kirjallisuuskatsauksen rakentamisessa. On ollut siis itsellä ainakin laajassa käytössä kandia tehdessä ja nyt kun gradua pitäisi alkaa tekemään, niin varmasti tulee taas hyvin tutuksi. Mä voin tuosta näyttää vaikka vähän, miten toi tarkennettu haku toimii. Eli tässä eri kentistä pystyy rajaamaan, että minkä perusteella sitä hakee. Eli jos haluaa vaikka hakea artikkeli, joka liittyy digitaaliseen markkinointiin, niin sitten ja siitä vaikka sitten johonkin tiettyyn työkaluun, niin täältä voi laittaa vaikka ja sitten laittaa tuohon vaikka niin täältä sitten tulee tällaisia artikkeleita, jotka liittyy just siihen osa-alueeseen siitä kyseisestä aiheesta, mitä sä haluat katsoa. Ja sitten tietenkin pystyy myös julkaisuajankohdan perusteella luettelemaan. Ja sitten täältä pystyy katsomaan myös pelkkää näitä arvosteluartikkeleita, joka on näissä tieteellisissä piireissä se, mitä halutaan tutkia. Että sitten se poistaa sieltä kaikki tuommoiset ei-vertaisarvioidut artikkelit näkymästä. No niin, ja sitten viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä, on tämä Google, eli tämmöinen selainpohjainen työkalu mielekarttojen ja kaavioiden rakentamiseen. Siitä siis käytetään ideoiden jäsentämiseen visuaalisesti siten, että eri teemat ja alakokonaisuudet hahmottuu yhdellä silmäyksellä. Keskeisiä toiminnallisuuksia tässä on mun mielestä nämä solmujen lisäämiset, eli sä saat yhdestä tämmöisestä oksasta lähtemään useampia solmuja. Ja sitten värien käyttö on mun mielestä hyvä näiden rakenteiden erotteluun. Ja sitten yksi hyvä puoli on myös muutamalla kurssilla on tullut tehtyä semmoista reaaliaikaista yhteismuokkausta. Jos pitää vaikka jotain kurssia varten tehdä just tämmöistä karttaa, niin tässä pystyy useampi tyyppi samaan aikaan työskentelemään. Niin se on kanssa hyvä. Sitten Google tallentaa sen versiohistorian, mikä mahdollistaa myös sen muutosten seuraamisen tai aiempien versioiden palauttamisen, jos siellä onkin käynyt vaikka joku kämmi niitä muokkauksia tehdessä, että pitää palata siihen aiempaan versioon. Työkalu soveltuu erityisesti mun mielestä projektien suunnitteluun, esseiden rakenteen hahmottamiseen tai kokonaisuuksien visualisointiin. Eli mä oon tässä nyt esimerkiksi hahmotellut mun gradun aihetta, joka nyt sitten ei loppupeleissä ollutkaan se aihe, vaan tämä nyt oli vaan tämmöinen, että tätä kurssia varten saatiin myös joku konkreettinen asia tähän näin esiteltäväksi. Mutta siis joo, Google Scholari, Google ja PowerPoint muodostaa mun mielestä toimivan kokonaisuuden opiskelun ja työelämän näkökulmasta, ja Scholari siinä tukee sitä tiedonhakua ja tutkimusperustan rakentamista, kun taas Google vaikka pystyy jäsentämään ne monimutkaiset aihekokonaisuudet ymmärrettäviksi rakenteiksi, ja PowerPoint sitten taas mahdollistaa sen lopputuotosten esittämisen selkeästi. Yhdessä ne kattaa mun mielestä semmoisen kokonaisen prosessin siitä tiedon etsimisestä ideointia ja viestintään, ja sitten se vastaa itsessään myös tuohon niin kuin modernin työelämän vaatimuksiin, että joskus töissäkin joutunut tekemään tuommoisia projekteja alusta loppuun, missä on sitten tiedonhaku ja sitten se lopputulosten esittely, niin tämä voisi olla siihen esimerkiksi ihan toimiva paketti. Sitten PowerPointti, siitä vertailukohtana mulla on ehkä lähimpänä vaan Google Slides, mitä olen käyttänyt. Molemmat on mun mielestä ihan toimivia työkaluja, vähän riippuu siitä, että mitä työympäristöä vaikka käytetään töissä tai koulussa, niin määräytyy paljon sen perusteella. Ei ole mulla itsellä ainakaan mitään semmoista tiettyä suosikkia näistä kahdesta, että molemmissa on ihan hyvät esitysten luontiominaisuudet ja niissä olevat työkalut on kyllä ihan toimivia. No niin, mutta tällainen tämä mun esitys. Tämä oli aika lailla just 10 minuuttia ja
Mä oon tehnyt tämän tallennuksen siis tällä Windowsin omalla näyttötallennustyökalulla ja sitten mä lataan tämän videon luultavasti YouTubeen ja sitten sinne Moodlen kurssialueelle sinne kommentteihin lataan sen linkin siihen YouTube-videoon. YouTubessakin pystyy sitten sitä näkyvyyttä rajoittamaan silleen, että sitä ei pääse katsomaan, kun ne linkinhaltijat tai henkilöt, joilla on päässyt sen linkkiin, niin ei tarvitse laittaa ihan kaikkeen näkyville tätäkään teosta sitten, jos ei halua. No niin, yes, hyvä. Kiitos.